Viime vuonna yli 20 000 ihmistä antoi palautetta Stockmannille ja viesti oli selkeä. Meillä on parantamisen varaa. Alusta asti 150 vuoden ajan Stockmann on merkinnyt laatua, mutta ajan saatossa olemme menettäneet otettamme. Yritimme miellyttää kaikkia. Tämä strategia oli väärä. Tänä vuonna me muutumme. Ja kiitos palautteenne me tiedämme miten. Me uudistamme brändiämme, tuotevalikoimaamme ja nostamme palvelutasoamme. Me haluamme ansaita uskollisuutesi ja palkitsemme kanta-asiakkaamme entistä paremmin eduilla, joilla on merkitystä. Me katsomme eteenpäin. Teemme töitä tarjotaksemme erinomaista asiakaspalvelua ja palauttaaksemme uskosi Stockmanniin. Me lupaamme olla jälleen paras. Yli 20 000 ihmistä antoi meille viime vuonna palautetta meitä varten, jotta olisimme parempia. Tänä vuonna on meidän vuoromme olla jälleen sinua varten.